esitellä itsesi ja kertoa roolin palvelukeskuksesta ja minkälaisia kokemuksia sinulla on ollut tästä meidän yhteistyöstä tähän asti? Totta kai. Ventovuoren Ville on täällä palvelukeskus Helsingissä puhelin- ja hyvinvointipalveluissa suunnittelija. Ja mä oon vähän enemmän tuolla turvapuhelinpalveluiden puolella. Meillä on myös täällä puhelin- ja hyvinvointipalveluissa etähoitopalvelut. Ja kokonaisuus on siis hoivapalvelut. Ja tosiaan niin ollaan oikeastaan sanotaanko nyt vuoden ajan tehty yhteistyötä Invisonin kanssa. Ja tosiaan oli tää kaatumisensoripilotti Radioalat 2, johon osallistuin sitten itse elokuun lopusta lähtien. Ja hienosti sujui kyllä pilotti. Ollaan oltu täällä turvapuhelinpalvelussa ja yleisestikin niin kovin tyytyväisiä pilottiin. Ja sinänsä tämä pilottihan oli niinku merkittävä asia ja hieno juttu, että tämä onnistui, koska täten me saatiin kokeiltua hieman muitakin niinku tuotteita ja palvelumuotoja, mitä me voitaisiin ottaa ehkä meidän turvapuhelinpalveluihin niinku mukaan. Ja me ollaan sinänsä niinku tarvitaan sellaista niinku ei-puettavaa turvallisuusteknologiaa ja kaatumissensorit olisi yksi ratkaisu tähän näin. Eli meidän ongelma tällä hetkellä nyt on se, että kaikki meidän palvelut perustuu siihen, että asiakkaan pitää itse hälyttää apua. Ja sitten jos tuleekin tällainen tilanne, että asiakas on kaatunut ja lyönyt vaikka päänsä ja siten sitten päätynyt tajuttomaksi, niin ei pysty mitenkään saamaan apua siinä vaiheessa. Niin tällaiset sensorit ja muut, mitkä tarkkailee asiakasta ja pystyy muodostamaan hälytyksen sitten asiakkaan niin kuin puolesta, niin olisi ihan mahtava juttu. Ja ne tosiaan kasvattaisi sitä asiakkaan turvallisuuskenttää ja tietenkin meidän turvallisuuspalveluita myöskin. Kertoisitko vielä tarkemmin, että missä teidän asiakkaat on ja miten tätä Invisorin järjestelmää ihan tarkalleen ottaen niin käytettiin tässä pilotissa? Joo. Eli turvapuhelinasiakkaat asuvat kaikki kotona tai kodinomaisissa ympäristöissä. Ja turvapuhelin asetetaan siis tällä hetkellä asiakkaalle kotiin ja asiakkaalla on sitten se turvaranneke. Ja meidän tässä pilotissa olevat asiakkaat oli kotihoidon asiakkaita tuolta Maunula 2 lähipalvelualueelta. Ja pilottiasiakkaita oli 5 kappaletta. Ja jokaiselle asiakkaalle asetettiin nämä sensorit asiakkaan kotiin, useampi sensori per asiakas. Ja sitten sensorit oli asiakkaiden kotona ja sitten tämä hälytysten vastaanotin, eli tässä tapauksessa pilotissa käytetty puhelin, jossa oli tämä teidän Angel-sovellus tässä puhelimessa, niin se puhelin sitten oli täällä meillä toimistolla hoitajan hallussa koko ajan. Ja sitten jos sensori havaitsi kaatumistilanteen tai jonkun muun vaaratilanteen, niin se muodosti sitten hälytyksen sieltä asiakkaan kotolta pilottipuhelimeen ja sitten sen jälkeen me soitettiin asiakkaan turvapuhelimeen sitten sinne kotiin. Ja jos asiakas pystyi vastaamaan siinä, niin tehtiin sitten tilannearvio ja sit jos ei pystynyt, niin sit saman tien asiakkaan luokse. Miten hyvin sinun mielestäni tämä pilotti ja Invisorin ratkaisu vastasi palvelukeskuksen ja teidän asiakkaiden tarpeisiin? Mielestäni tämä vastasi ihan mainiosti meidän asiakkaiden tarpeisiin, että kuten selitin aluksi, niin meillä olisi tarvetta niin sensoritoimintaa sille turvaratkaisulle. Eli että asiakkaan ei tarvitse itse hälyttää apua. Ja tähän tarkoitukseen nähden niin toimii erittäin hyvin. Ja me itse asiassa saatiinkin mielestäni, oliko jo 3 ja 5 väliin sinne tuli näitä niin kuin oikeita havaintoja, eli että sensori oli havainnut siellä asiakkaan kaatuneen ja lähetti siitä sitten hälytyspyynnön meille ja me sitten jatkettiin siitä sitten hälytyksen niin kuin käsittelyä eteenpäin. No, Invisori on startup-yritys ja teknologia ja tuote on vielä kehitysvaiheessa. Minkälaisia haasteita sinun mielestäni meillä oli tässä tämän pilotin aikana? Joo. Haasteista, niin kuten jokaiseen pilottiin ja projektiin kuuluu, niin aina siinä projektin niin kuin alkuvaiheessa niin
tulee yleensä sellaisia niin kuin huomioita ja havaintoja, mitä ei ole siinä projektin suunnitteluvaiheessa huomioitu. Ja kuten kaikissa muissakin projekteissa, niin tässä oli kanssa samanlaisia vastaavia. Alkuun sitten niin vähän yskähdelle lähdettiin alkuun. Eli marraskuun puolessa välissä oliko tämä niin kuin starttipäivä, ja sitten siitä niin loppuvuoden aikana jouduttiin ottamaan muutama paussi ihan vaan sen takia, että saatiin nämä niin kuin meidän havaintoihin perustuvat haasteet korjattua. Näitä oli esimerkiksi pilottipuhelimen sovelluksen toiminta ja sitten tämän pilottipuhelimen toiminta. Eli tällaisia niin kuin pikkujuttuja, mutta sitten jotta se palvelu toimii täydellisesti, niin ne muodostaa silleen ison kokonaisuuden. Mutta nämä haasteet hoidettiin ihan mainiosti. Niistä keskusteltiin niin kuin viikkotasolla ja päivätasolla siinä alkuvaiheessa hyvinkin paljon. Ja mielestäni Indison ja muutkin pilottitoimijat niin otti nämä haasteet ja erilaiset kehityskohdat hienosti vastaan ja toteutti sitten nämä kehityksen niin tarpeet. No, pilotti on nyt saatu päätökseen. Miten niin palvelukeskuksen näkövinkkelistä te näette, että tapahtuu seuraavaksi? Joo, pilotti päättyi tosiaan 31.3. ja tästä eteenpäin niin ei ollut nyt suoraa jatkoa. Tämä johtuu siitä, että vielä tarvitaan hieman tällaisia niin kuin integroinnin niin kuin tarpeita ja sitten niin kuin kehitystyötä tuotteelle ja palvelulle. Siinä mielessä tarvitaan integroinnin kehitystyötä, että meillä on turvapuhelinpalveluissa noin 5300 turvapuhelinasiakasta ja näyttäisi siltä, että tuo pilottipuhelin toimii tällä hetkellä hälytysjärjestelmänä sovellus toimii hälytysjärjestelmänä nyt tällaisiin niin kuin pieniin asiakasvolumeihin, kuten vaikka palveluasumisyksiköihin, kotihoidon joihinkin lähipalvelualueisiin, omaishoidon tueksi, mutta meillä olisi hyvä, että kaatumissensorista tulevat hälytykset tulisi myös samaa väylää pitkin kuin meidän turvapuhelinhälytykset tulee. Ja tämä olisi sellainen niin kuin ehkä keskeisin integroinnin niin kuin tarve. Ja sitten tietenkin mitä tarkempi kaatumissensori on, niin sen parempi. No, hyvä. Palvelukeskus pilotoi useita eri ratkaisuja vuosittain ja täällä Helsingin kaupungin alueella. Ja tämä kuuluu HUSin hyvinvointialueeseen, missä me nyt ollaan. Niin tavallaan näiden kokeilujen jälkeen, niin onko teillä niin kuin jonkinlainen niin kuin rooli kansallisesti, että miten näitä tuloksia niin kuin sitten laajennetaan niin kuin Suomen kattavaksi? Joo, eli palvelukeskus Helsinki on sinänsä merkittävä niin kuin terveysteknologian tällaisiin niin kuin julkisten palveluiden tuottaja. Me taidetaan olla isoin Suomessa. Meillä on eniten etähoitoasiakkaita ja turvapuhelinasiakkaita, lääkeautomaattiasiakkaita ja muita. Me ollaan sinänsä merkittävä toimija tällä julkisella terveyspalvelukentällä. Ja me kuulutaan erilaisiin verkostoihin. Sitten eri verkostoissa ja eri tällaisissa yhteistyöympäristöissä niin me jaetaan tietenkin tietoa muiden palveluntuottajien kanssa. Ja me ollaan myös itse hyvin kiinnostuneita, miten muut tekee ja tuottaa niin kuin vastaavia palveluita tai sellaisia palveluita, mitkä vois olla sopivia myös niin kuin meille. Ja uskon, että muut on myös hyvin kiinnostuneita siitä, mitä me tehdään. Ja me jaetaan siis, tästäkin pilotista ollaan jaettu lukuisissa eri yhteyksissä havaintoja ja tietoja ja niin kuin hyviä kokemuksia ja muita. Ja tällaiseksi niin kuin pilotista tuotteeksi tai palveluksprosessi, niin Palvelukeskus Helsinki, kun on liikelaitos ja me tuotetaan tukipalveluita Helsingin kaupungille, niin Helsingin kaupungin SOTP on se meidän niin kuin keskeisin asiakas. Ja käytännössä SOTP määrittää pitkälti sen, että minkälaisia tuotteita tai palveluita niin palvelukeskuksen palvelukatalogiin niin kuin halutaan ottaa mukaan. Toki kaikki hyväksi havaitut tuotteet ja palvelut ja muut, niin ehdottomasti uskon, että julkisessa terveydenhuollossa halutaan ottaa käyttöön. Kiitoksia Ville valtavasti tästä haastattelusta ja kiitos tästä meidän yhteistyön aloittamisesta pilotin muodossa. Onko vielä jotain, mitä haluaisitte lisätä? Joo, kiitos paljon.
Me ollaan oltu erittäin tyytyväisiä tähän yhteistyöhön ja ylipäätään pilotti sujuu ihan mainiosti. Että kiitokset myös täältä Palvelukeskus Helsingin puolelta.